Tervehdys sinulle, rakas kuulija, ja tervetuloa tämänkertaisen jakson pariin. Pitemmittä puheitta me menemme Suomen Turkuun. On heinäkuun 23. päivä ja eletään vuotta 1963. Saara Nieminen oli matkalla ystävänsä Sirkka-Liisa Valjuksen luo tekemään ystävän palvelusta. Saaralla oli tapana siivota ystävänsä luona, koska siivoaminen ei kuulunut Sirkka-Liisan mielipuuhiin. Ystävyyssuhde oli 6 vuoden aikana muuttunut sen verran tiiviiksi, että Saara oli saanut Sirkka-Liisan asunnon avaimen. Kyseiselle päivälle oli sovittu siivouskeikka ja Sirkka-Liisa oli luvannut olla paikalla laittamassa ruokaa, kun Saara saapui. Saara lähti työpäivänsä jälkeen Rauhankadulle, mutta avainta lukkoon laittaessaan hän ei ollut päästä sisään asuntoon. Jokin oli vinossa. Miksi Sirkka-Liisa ei tullut avaamaan ovea kuullessaan avaimen kääntyilevän lukossa? Lopulta ovi aukesikin, mutta asunnossa oli hipihiljaista eikä Saara saanut tervehdykseen tuttua vastausta. Sitten Saara huomasi makuuhuoneen oven kohdalla veritippoja. Saara meni makuuhuoneen ovelle ja kohtasi järkyttävän näyn. Lattialla makasi alaston Sirkka-Liisa verilammikossa. Verta ja lasinsiruja oli joka paikassa paljon. Saara kokeili ystävänsä kättä ja huomasi, että se oli jääkylmä. Saara ryntäsi järkyttyneellä ulos asunnosta ja ilmoitti asiasta talonmiehelle, että paikalle hälytettäisiin apua. Hans Assmann-niminen saksalainen iskeytyi suomalaisten alitajuntaan lokakuussa 1963, kun häntä epäiltiin heinäkuussa surmatun edellä mainitun Sirkka-Liisa Valjuksen murhasta. Turun Sanomat otsikoi: Uusi käänne Valjuksen jutussa. Puudomin veriteosta epäilty Hans Assmann Valjuksen luonnomurhan tapahtuma-aikana. Valjuksen surma oli eniten Turun poliisia työllistänyt tapaus, joka ei ole koskaan ratkennut. Myyttinen Assmann esiintyi pääepäiltynä tässä tapauksessa vielä 1900-luvun rikoslehdissä, kun suurin kohu surman ympärillä oli jo laantunut. Niin kuin jo huomasitkin, niin myös Valjuksen jutun tiimoilta joudumme tutustumaan Assmannin tarinaan. Assmannista tuli myyttinen hahmo suomalaisessa rikoshistoriassa. Heinäkuussa 1963 Helsingin kirurgisen sairaalan lääkäri Jorma Palo oli menossa lomalle Länsi-Suomeen perheensä kanssa, kun häntä vastaan ajoi tuttu auto. Sama auto oli ilmeisesti nähty kirurgisen sairaalan edustalla samaan aikaan, kun Assmann oli siellä potilaana kesäkuussa 1960 Puudominjärven surmien aikaan. Kesällä 1963 tämän samaisen sairaalan lääkäri Karl Tanko oli saanut työpaikalleen paketin, jossa luki rakkaudella Sirkka-Liisa. Palo otti yhteyttä poliisiin, koska oli varma, että Assmannilla olisi jotain tekemistä Sirkka-Liisa Valjuksen surman kanssa. Poliisi pidättikin Assmannin myöhemmin kodistaan Ruotsista, jossa tämä piileskeli naamahikisenä oman asuntonsa vaatekomerosta. Assmannilta otettiin käsialatunnistus ja Valjuksen ystävä Saara Niemiseltä pyydettiin myös silminnäkijälausunto. Lisäksi Valjuksen talonmieheltä pyydettiin todistusta siitä, oliko Rauhankadulla nähty auto sama, jonka rekkari oli yllä mainittu ZT779. Poliisi katsoi tarpeelliseksi puhuttaa Assmannia myös Puudominjärven kolmoismurhan tiimoilta. Kun katsomme tuon ajan, siis vuoden 1960 lehtiotsikointia ja lehtikuvia, niin niissä näkyy leveästi hymyilevä Assmann saapumassa Suomen kamaralle. Ei mitenkään epäilyttävästi pälyilevä tai huonovointinen tai masentunut rikoksesta epäilty. Puudomin murhakesänä Assmann oli ollut Helsingin kirurgisen sairaalan riesana juuri kun kolmoismurhaajan ajojahti
kävi kuumimmillaan. Asman oli sairaalaan tultaessa likainen ja hänellä oli kynnenaluset mustana. Asman oli heti aluksi pyytänyt tinneriä käsienpesuun, mikä kuulostaa kovin erikoiselta. Kuka nyt tinnerillä käsiään pesee? Asman esitteli myös lehtileikkeitä saksalaisista naissurmista hyvin tyytyväisenä ja esiintyi tässä yhteydessä taitavana veitsen käyttäjänä. Henkilökunta pelkäsi aggressiivista ja ylimielistä Asmania, joka viipyi sairaalassa viikkoja eikä suostunut sieltä poistumaan. Asmanin piti myös päästä parvekkeelle ja Palo alkoi epäillä, että mies halusi päästä eroon finneistään, koska tuntomerkkeihin, siis Puudomin murhaajan tuntomerkkeihin sopiva henkilö oli kuvattu juuri finnikasvoiseksi. Asman leikkautti vielä kaiken kukkuraksi hiuksensa ja aina kun Asman vietti yönsä sairaalan parvekkeella, niin sen sairaalan pihalla näkyi auto, jossa oli lyhdyt päällä. Autossa istui iso kokoinen mies. Asman sopi myös treffejä henkilökunnan näkökulmasta katsottuna tuntemattomien naisten kanssa, ja salamyhkäinen käyttäytyminen ruokkikin jo melkoista agenttitarinaa. Poliisi kävi puhuttamassa kylläkin Asmania sairaalassa, ja puhuttelun jälkeen Asman oli itkuinen. Jorma Palo ja muu henkilökunta ajatteli, että tässä on murhamies. Pitihän Asmanin olla agentti, koska puhui saksalaisella korostuksella ja tapasi tuntematonta naista ja ainoastaan sairaalan käytävällä. Kuka tämä mies oli? Oliko hän vieraan vallan agentti, sarjarikollinen vai sarjamurhaaja? Oliko hänen sairas käyttäytymisensä perua keskitysleirivartijan ajoilta? Vai oliko tässä vain kysymyksessä patologinen valehtelija tai jopa sarjahurjari? Ylietsivä Yrjö Saarinen haastatteli joulukuun 19. päivä vuonna 1958 Sakemannia Supon tiloissa Ratakatu 12 Helsingissä. Asman haki Suomen kansalaisuutta, koska halusi noudattaa Suomen yhteiskuntajärjestystä ja oli mennyt naimisiin suomalaisen naisen kanssa. Asman oli ammatiltaan muurari ja hän oli kotoisin Aagen Aspenista läntisestä Saksasta. Sotilasarvoltaan Asman oli vääpeli ja hän oli palvellut Wehrmachtissa itärintamalla sodan aikaan ja hän jäi siellä vangiksi tammikuussa 1945 Itä-Preussissa Königsbergissä eli nykyisessä Kaliningradissa. Asman vapautui Neuvostoliitosta vankilasta vuonna 1950. Sodan jälkeen Asman oli tavannut tulevan vaimonsa Vienon ja ekan kerran Asman oli käynyt Suomessa olympiavuonna 1952. Ylietsivä Saarinen ei näillä puheilla nähnyt mitään estettä myöntää Sakemannille kansalaisuutta. Tämä äsken kuultu kuulostaa melko kesyltä siihen nähden, mitä miehestä on kirjoitettu vuosikymmenien aikana. Kun ottaa huomioon, että Asmanin tarina on saanut jopa myyttisiä mittoja ottaen huomioon, että mies asui Suomessa vain vain 10 vuotta. Hän oleskeli elämänsä aikana Ruotsissa, Saksassa ja Suomessa. Asman oli siis väittänyt liittyneensä SS-joukkoihin nuorella iällä ja palvelleen Auschwitzin tuhoamisleirin vartijana. Siellä hän olisi sitten rakastunut juutalaistyttöön ja kiinni jäätyään joutunut rangaistukseksi leirikomentaja Hössin lähettämänä itärintamalle. Joopa joo. Sotavankeudessa Neuvostoliitossa hitleriläisyyteen pettynyt ja ahdistunut huumeriippuvainen Asman ryhtyi salaisen poliisin KGB:n käskyläiseksi ja sijoituspaikka tulisi olemaan Suomi. Hän oli Suomessa muun muassa tekemisissä USAn presidentti JFK:n murhaajan Lee Harvey Oswaldin kanssa. Hän luovutti Oswaldille kertomansa mukaan jotain asiakirjoja. Uskokoon kuka haluaa. Kylmän sodan aikana Asman kierteli Suomea peitetehtävissä kirkkomaalarina ja toimi ulkomaan tiedustelupalvelun agenttina kartoittamassa suomalaista tiestöä ja suorittamassa maastotiedustelua. Tämä siksi, koska ilmatiedustelu oli tuohon aikaan lapsen kengistä. Naimisiin meno Vieno Asmanin kanssa oli pelkkää kulissia ja KGB olisi antanut tämän ohjeen solmia avioliitto peiteoperaationa. Asman solmi myös suhteen Tellervo Hall-nimisen naisen kanssa, jonka väitettiin toiminen agenttitehtävissä Suomessa.
Mukaan joukkoon liittyy vielä autonkuljettajana tunnettu Antti Oksanen. Nämä kaikki Oksanen mukaan luettuna työskentelivät yhtiön eli tiedustelupalvelun laskuun. Itse asiassa edellä mainittu Tellervo Hall oli se yksi ja ainoa nainen, joka tapasi Asmanin kirurgisessa sairaalassa kesäkuussa 1960. Hall paljastui vuosikymmeniä myöhemmin Hans Asmanin salarakkaaksi. Mutta ei mennä asioiden edelle. Palataan Turkuun ja Sirkka-Liisa Valjuksen jutun pariin. Tiedettiin siis melko todennäköisesti, että Hans Asman oli nähty Valjuksen seurassa murhailtana ja että Asman oli varmuudella vierailut aikaisemminkin Valjuksen kotona Rauhankadulla ja muun muassa ravintola Valentsiassa. Silminnäkijät olivat hänet siellä nähneet. Lisäksi Jorma Palo väitti, että Asman olisi Sirkka-Liisa pojan Hannun isä. Tähän viittasi samankaltuisuudet ulkonäössä ja etunimissä. Hannu, Hans. No, siinähän sitä yhtäläisyyttä sitten jo onkin. Asmanille Turku oli tuttu paikka muutenkin, sillä hän oli vierailut kaupungissa 1950-luvulta lähtien. No mikä olisi voinut olla teon motiivi? Äkkipikaisena ja väkivaltaisena tunnettu Asman oli syyllistynyt muun muassa vaimonsa pahoinpitelyyn. Pahoinpitely oli tapahtunut keskellä katua, ja se oli ollut niin rajua, että Vieno oli saanut aivovamman. Olisiko tämä voinut toistua myös Turussa, jossa äkkivääränä henkilönä tunnettu Sirkka-Liisa olisi alkanut nälviä ja kiristää Asmania? Rauhankadun surmapaikan merkit viittaavat nimittäin siihen, että Valjuksen surma olisi ollut eräänlainen intohimorikos, joka oli syntynyt päihteiden vaikutuksen alaisena riidan päätteeksi. Kaikki rikoksen tekovälineet oli otettu rikospaikalta. No mikä sitten oli Asmanin osuus Sirkka-Liisa Valjuksen henkirikoksessa heinäkuussa 1963? Voidaan sanoa, että ei sitten niin minkäänlainen. Todisteet kuivuivat kasaan hyvin nopeasti. Hans Asman oli lomailemassa Peräsoinajoella Kosti Korpikosken kanssa, josta Hans ja vaimo Vieno eivät poistuneet Seinäjokea ja Ilmajokea pidemmälle. Hans oli viettänyt aikaansa muun muassa auttamalla maatöissä. Hansin paikallaolon saattoi todistaa 4 ihmistä. Asman ei ollut kertomansa mukaan käynyt Turussa vuoden 1958 jälkeen. Lisäksi ilmeni, ettei Asman sittenkään muistuttanut Sirkka-Liisan seurassa ollutta saksalaismiestä. Oliko mies edes saksalainen? Sitä ei tiedetä tähänkään päivään mennessä. Hän olisi voinut olla myös hollantilainen. Niitä liikkui Turun yössä hyvinkin paljon tuohon aikaan. Saara Nieminen kertoi myöhemmin kuulusteluissa, että oli erehtynyt miehestä. Lisäksi ravintola Valenssian henkilökuntakaan, siis Sirkka-Liisan kantapaikan henkilökuntakaan, ei tunnistanut Asmania Sirkka-Liisan seurassa viihtyneeksi ulkomaalaismieheksi. Miestä oli kuvattu lapsen kasvoiseksi, mikä ei taas sitten vastannut Asmanin ulkonäköä. Rauhankadulta tehdystä verijälkihavainnoista ei saanut vastaavuutta Asmanin kanssa. Muun muassa paikalta löydetyt jalanjäljet eivät vastanneet Asmanin jalankokoa. Silminnäkijälausunnoissa on muutenkin ilmennyt vuosien aikaan poikkeavuutta, eivätkä ne ole kovin luotettavia. Sirkka-Liisan kotiosoitteessa Rauhankatu 19 oli murhayönä tehty useampi silminnäkijähavainto tuntemattomasta miehestä, joka ei muistuttanut Hans Asmania. Lisäksi eräs taksikuski oli kyyninyt erään tapauksen myöhemmin liitetyn miehen ylioppilaskylään, eikä tämäkään henkilö muistuttanut Asmania. Ja mitä tulee tähän kysymykseen Sirkka-Liisan pojan isästä, niin isyystutkimus osoitti, ettei Hans ollut Hannu Valjuksen isä, vaikka lääkäri Jorma Palo Kivenkova niin väitti. Hannu Valjuksen mukaan Jorma Palo vaikutti suorastaan fiksoittuneen tapaus Asmaniin. Eli siis oikeastaan mikään fakta tai todiste ei yhdistä Hans Asmania Sirkka-Liisa Valjuksen tapaukseen, vaikka sensaatiolehdistö Alipia myöten niin väittikin vielä 1990-luvulla ja 2000-luvun alussa. Lisää pökköä pesään saatiin, kun lääkäri Jorma Palo ja Alipin päätoimittaja, entinen poliisi Matti Paloaro toivat tapaus Asmanin julkisuuteen 2000-luvun alussa kirjassaan Luottamus tai kuolema. Tänä päivänä kyseinen kirja on julistettu fiktioksi, jonka päälähteenä ovat Asmanin omat selitykset kuolinvuoteellaan.
Budomin surmien ajalle Hans Assmannilla oli alibi. Hän oli kertomansa mukaan ollut naisystävänsä Tellervo Hallin luona, ja tämän todisti myös Tellervo Hallin sisar. Hän oli nähnyt Hansin murha-aamuna kello 6 omassa kodissaan. Assmann tuskin oli ollut tai olisi ehtinyt käydä Budomilla, ja hän oli omien sanojensa mukaan ollut maalaushommissa koko helluntain. Mikään työnarkomaanihan Assmann ei ollut, että sikäli on kummallista, että hän on johonkin työtehtävään ryhtynyt. Kyseessä on kuitenkin pyhien aika. Lisäksi Tellervo Hall oli korjannut todistajalausuntoaan jälkikäteen, joten täysin vedenpitävä tämä alibi ei ole, vaikka poliisi niin vannoo. Hans ei myöskään itse ollut täysin varma kulkemisistaan ennen sairaalaan lähtöä, joten näiden todistusten paikkansa pitävyyttä voi toki kritisoida. Täysin varmoja ei voida olla myöskään siitä, että Hansin maalausurakat olisivat edistyneet kyseisenä ajanjaksona kovinkaan hyvin. Vaimolleen Vienolle Hans oli vain todennut menevänsä hommiin, ja asia sitten oikeastaan jäi siihen. Mitään selvyyttä Hansin tekemisistä ennen sairaalaan menoa ei ole. Voidaan toki pitää melko varmana, että Hans oli vain menossa Tellervon luo, ja tuo työsuoritus oli jonkunnäköinen selitys poissaololle. Siis tarkoitan sitä, että Hans yritti vaimolleen selitellä kulkemisiaan tällaisella vähän epämääräisellä maalaushommalla pyhien aikaan. Toisena helluntaipäivänä Assmann oli tullut pyytämään eräältä talonmieheltä juotavaa, ja näkökulmasta riippuen on nautittu joko Bordeaux-viiniä, vinettoa tai valkoviiniä. Vatsanpoltteita valitellut Assmann oli tuolloin ottanut yhteyttä vaimoonsa ja vaatinut ambulanssikyytiä. Vaimo Vieno oli tämän sitten tehnytkin kuunneltuaan aikansa miehensä valituksesta. Kyyti järjestyikin kirurgiseen sairaalaan, ja näin ollen voidaan ajatella, että vatsavaivat, joiden takia Assmann sairaalaan joutui, niin olivat tässä vaiheessa jo tiedossa, ja runsas alkoholin käyttö ja säännöllinen huumeiden, amfetamiinin ja morfiinin käyttö olivat vain lisänneet vatsakipuja entisestään. Lisäksi epäiltiin, että vatsavaivat olisivat johtuneet viallisista sappikivistä tai maksasairaudesta. Mitään keksittyjä juttuja nämä vatsaoireet ja vatsakivut eivät siis välttämättä olleet, joten ei voida pitää siis mitenkään kummallisena, että mies hankkiutui lääkärin vastaanotolle. Tämä ei ollut suinkaan ensimmäinen kerta. Niin, ja se aikaisemmin mainittu henkilöauto sairaalan pihalla kuului miehelle, jonka vaimo oli tapaamassa sairaalassa syöpäsairasta äitiään. Assmann oli pyytänyt sitä tinneriä pestäkseen maalitahrat käsistään. Jos käsissä olisi ollut verta, niin hän olisi varmaan käyttänyt vettä. Toisekseen, jos murhista oli kulunut jo tunteja, ellei jopa vuorokausi, kun Assmann saapui sairaalaan, niin miksi hän olisi tullut sairaalaan puhdistamatta itseään verijäljistä ja muutenkaan epäsiististä olemuksistaan? Olisiko hän ehdoin tahdoin halunnut antaa itsestään epäilyttävän kuvan? Budominjärven rannalta otetut näytteet eivät myöskään vastanneet Hans Assmannia, joten jäljelle ei jää kuin hypnoosikuva, joka muistutti jonkin verran kyseistä saksalaismiestä. Pitää ottaa huomioon, että hypnoosissa annetut tuntomerkit eivät ole luotettavia. Hypnoosikuvan mies voisi olla siis kuka tahansa. Tosin yksi asia tiedettiin varmaksi. Hans Assmannin tiedettiin viettäneen aikaa kesämökillä Korspakka-nimisellä paikkakunnalla, joka sijaitsi Budominjärven lähistöllä. Myös Tellervo Hall nähtiin paikalla useaan kertaan. Käynnit kuitenkin loppuivat kolmossurman paljastuttua, ja poliisi oli kirjannut todisteeksi murhan ajolta veriset yskökset, joiden epäiltiin kuuluneen Assmannille. Hän sairasti verenvuototautia, jonka vuoksi hänet oli vapautettu muun muassa koululiikunnasta. Ja no, jos muistatte ne SS-kytkökset ja keskitysleirivartijajutut, niin voitte unohtaa ne saman tien. Kansallissosialistien valiojoukkoihin ei värvätty verenvuototautisia arjalaisen mittapuun mukaan. Edes poistettuja hampaita ei saanut olla. Mutta joka tapauksessa Korspakkan tapaus on mielenkiintoinen osa mysteeriä, joka ei ainakaan minulle ole selvinnyt. Se ei siis täysin sulje pois Hansia Budominjärven tapauksesta. Väitetään myös, että Hans Assmann olisi toiminut KGB:n agenttina Suomessa kylmän sodan aikana ja murhaillut samalla ihmisiä. Poliisi- ja tiedustelupalvelu olisi vaiennut asiasta, koska suomittumisen ajan Suomessa suuri ja mahtava Neuvostoliitto sotkeutui Suomen poliittiseen elämään. Tästä syystä asiasta piti vaieta. Ja Assmann oli siis
virkapallan silmissä koskematon, koska ajat olivat sellaiset. Matti Paloaron luottamus- tai kuolemakirjassa väitetään myös, että Asmanin nimi olisi tekaistu ja hän olisi esiintynyt sellaisilla nimillä kuin Max Haase ja Mark Assenbach. Sirkka-Liisan ja Buudomin surmien lisäksi Asmanin epäiltiin sotkeutuneen myös Kyllikki Saaren murhaan, Tulilahden kaksoissurmaan, Elli Immon murhaan Kemissä ja ministeri Penna Tervon autokolariin Tuusulassa. Että sellaista. Matti Paloaro vihjaa Asmanin ajaneen Kyllikin yli ja kätkineen ruumiin suohautaan toverinsa kanssa toukokuussa 1953. Oletus oli se, että Hans ja hänen toverinsa Antti olivat maalausurakan takia Isojoella ja ajaneet Kyllikin yli vahingossa. Kyllikki Saaren murha Isojoella toukokuussa 1953 on eräs tunnetuimpia ratkaisemattomia henkirikoksia Suomen rikoshistoriassa. Hans Asman oli vihjaillut Matti Paloarolle tämän vierailtua Asmanin kuolenvuoteella. Yhden asian voin kuitenkin kertoa heti, koska se on vanhin ja tavallaan vahinko, joka piti peittää. Muuten retkemme olisi paljastunut. Vaikka ystäväni oli hyvä ajaja, vahinkoa ei voinut välttää, tietäneet mitä meidaan. Paloaro oli nyt sitten tästä kertomuksesta päätellyt, että Hans viittasi Kyllikki Saaren murhaan. Otettakaa nyt ensimmäisenä huomioon, että Kyllikin surmayönä tehdyt autohavainnot ovat epätarkkoja, eikä yhdenkään auton tiedetty ajaneen Kyllikin katoamisreitin varrella. Autohavainnot ovat myöhemmältä ajalta, tai sitten silminnäkijät ovat sotkeneet päivämäärät. Lisäksi poliisi tavoitti useita kuskeja, eikä Hans Asman ollut heidän joukossaan. Eikä Asman edes ollut Suomessa toukokuussa 1953, vaan Saksassa. Hän oli käynyt muutamia kertoja Suomessa, eikä ollut vielä Suomen kansalainen. Niin, ja kun Kyllikin pyörä löydettiin suosta heinäkuussa 1953, ei siinä havaittu jälkiä törmäyksestä. Viimeistään Kyllikin suohaudan paljastuminen vei lopullisesti pohjan teorialta yliajosta. Jyväskyläläiset Eide Nyyssönen ja Riitta Pakkanen surmattiin Heinäveden Tulilahden leirintäalueella heinäkuussa 1959. Heidän raakamurhansa on edelleen selvittämättä. Kirjassa Luottamus ja kuolema pohditaan myös sitä mahdollisuutta, että Asman olisi sekaantunut nuorten naisten surmaan. Tulilahden surmien yhteydessä oli tehty havainto 2 saksalaismiehestä Punkaharjulla sijaitsevassa kioskissa. Lisäksi eräs todistaja oli tavannut 9-vuotiaana erään saksalaisen miehen Heinävedellä. Mies oli etsinyt 2 nuorta naista ja esittäytynyt tiedustelupalvelun agenttina. Tämä havainto oli tullut esiin vasta 2000-luvulla ja kuulostaa melkoiselta kummitusjutulta ja yllätystodistajalta. Että laitetaanko nyt niitä foliohattuja vielä hiukka kireämmälle. Väitteiden perusteella Asman olisi siis liikkunut ympäri Suomea kirkkomaalarina eli maastotiedustelussa. Tästä asiastahan ei löydy yhtäkään työsuoritusta. Todellisuudessa Asman oli tuon ajan termein kuvattuna sekatyömies, jonka työpaikat vaihtelivat useasti. Mikään uurastaja Asman ei ollut, mutta hoiti työnsä kohtuullisen nuhteettomasti ja kuuliaisesti. Vaino Vienon mukaan mies toi leivän pöytään, vaikka olikin päihteisiin ja vieraisiin naisiin kallellaan. Niin ja se Punkaharjun autohavainto on todennäköisesti liittynyt saksalaisten turistien suosimaan leirintäalueeseen Itä-Savossa. Henkilöstä Hans Asman ei löydy mitään mainintaa todistajalausunnoista eikä mikään sido häntä edellä mainittuihin rikoksiin. Muun muassa Penna Tervon kuolema oli puhtaasti auto-onnettomuus. Mikään ei myöskään sido Asman ja Elli Immon tapaukseen, tuskin hän oli edes käynyt Kemissä. Niin, ja mitä virkavaltaan tulee, niin olisi uskomatonta, että poliisikunta suojelupoliisia myöten vaikenisi yhden henkilön suorittamista törkeistä rikoksista. Muutaman poikkeuksen voisi sallia tai uskoa tapahtuvaksi, mutta on mahdotonta uskoa kokonaisen ammattikunnan vaikenevan tällaisesta asiasta. Tämmöiset salaliitot on vaikea toteuttaa, kun mukana on useampi henkilö. Ennemmin tai myöhemmin joku avaa suunsa. Puudominjärven surmia tutkinut taksikuski Kenneth Cederberg on haastatellut Hans Asmanin sukulaisia, jotka ovat torpanneet täysin puheet Asmanin agenttitaustasta tai kuulumisesta SS-joukkoihin. Mikään hänen elämähistoriassaan ei tähän viittaa. Hän oli Wehrmachtin vääpeli,
eikä hän kuulunut SS-joukkoihin, niin kuin aikaisemmin olemme todenneet. Mitään salanimiä Assenbach ja Haase ei ollut olemassakaan. Sen sijaan Hasmanin sotavankipuheet Neuvostoliitosta sen sijaan voivat olla ihan tottakin. Ja mitä tulee näihin agenttitarinoihin, niin edellä mainittu Tellervo Hall oli vain Asmanin toinen nainen, eikä hän kuulunut mihinkään yhtiöön, eikä mitään peitetarinaa KGB:n järjestämästä avoliitosta ollut olemassakaan. Toki uskottomuuden voi nimetä kuka vain peitetarinaksi, jos niin haluaa uskoa. Hans Asmanin arvaamaton ja väkivaltainen käytös ei ole myöskään mikään ihme sotakokemusten, sotavankiajan ja huumausaineriippuvuuden huomioon ottaen. Juutalaistyttöön rakastuminen kuulostaa melko elokuvamaiselta tarinalta ja pitää ottaa huomioon, että tarinat tulivat Hasmanin omasta suusta. Heilastelu juutalaisvangin kanssa olisi varmaankin rangaistu hirttotuomiolla eikä karkoituksella itärintamalle. Asmanin hiipparointiin on antanut yhden motiivin subjektiivinen todistaja podcastin juontaja Santeri, joka on esittänyt, että Asman olisi voinut toimia jonkinnäköisenä huumekauppiana Ruotsissa ja Suomessa 1960-luvulla. Tämä olisi voinut selittää levottoman elämäntavan ja liikuskelun Suomessa. Asmanit siis nimenomaan muuttivat usein. Asman olisi voinut Santerin mukaan haalia maakuntamatkoillaan huumausaineita paikkakuntien apteekeista ja katukauppialta helsinkinäisten narkomaanien käyttöön. Heroiini ja amfetamiini oli tuolloin hyvin yleisiä huumausaineita, ja niitä sai myös apteekista laillisesti. Tarinoiden keksiminen ja aggressiivinen käytös voi selittyä huumausaineen pitkäaikaisella käytöllä. Valehtelu ja sumuttaminen on tyypillistä huumausaineen riippuvuudesta kärsivän käytöstä, ja se parvekkeella nukkuminen voi selittyä sille, että Asmanilla oli vierotusoireiden vuoksi kuuma. Subjektiivinen todistaja Santeri podissa nostettiin myös esille se seikka, että Asman olisi voinut piileskellä sairaalassa jotakuta henkilöä huumekaupan takia. Asman yhdistettiin herkästi lähes jokaiseen selvittämättömään suomalaiseen henkirikokseen Suomen rikoshistoriassa. Suurin osa Asmania kohtaan esitetyistä todisteista ovat pelkästään aihetodisteita, eikä niistä ole minun mielestäni riittävästi. Pelkkä omituinen käytös ja väkivaltaiset puheet eivät tee kenestäkään syyllistä. Hän vain käyttäytyi omituisesti. Murhan selvittämiseksi ei myöskään riitä henkilön oma tunnustus, vaan sen pitää sopia yhtäläisesti muuhun todistusaineistoon ja faktatietoon. Minusta on myös kummallista, että 1 tai 2 ihmistä olisi liikkunut Suomessa 1960-luvulla tekemässä murhia jälkiä jättämättä ja ilman, että kukaan tekisi tällaisesta täysin varmaa silminnäkijä havaintoa. Puhumattakaan siitä, että kukaan ei sitten puutu siihen. Murhan DNA-ohjelmassa Ylellä tutkijat ja taksikuski Kenneth Sederberg ovat kertoneet, että nämä Asmanin agenttitarinat olivat tohtorien keksimää väritettyä juttua, jota Asman osasi hyödyntää. Aikalaisten huomion kiinnittivät Asmanin ulkomaalaisuus ja outo käytös, jonka vuoksi jutut ovat ehkä sitten lähteneet täysin tahtomatta liikenteelle. Niin, ja palataan lopuksi takaisin Turkuun ja Sirkka-Liisa Valjuksen henkirikokseen. Turun poliisi kävi kaikki tutkintalinjat läpi Bostonin kuristajaa ja laivan varustamoita myöten, mutta rikos jäi selvittämättä. Rauhankadun rappukäytävässä ja kadulla nähtiin tuntematon mies tai 2 tuntematonta miestä, joista ainakin toinen peitteli käsiään murhayönä. Oliko kyseessä yksi ja sama mies? Kuka oli tämä aikaisemmin mainittu tuntematon mies, joka pyysi taksikyytiä Ylioppilaskylään ja käyttäytyi levottomaksi? Miksi Sirkka-Liisa tapettiin? Hän oli pelännyt ennen surmaa jotakuta. Ja miten turkulaisen johtajan katoaminen elokuussa 1963 Airiston vesistössä liittyy Sirkka-Liisa Valjuksen surmaan? Sen tietää vain yksi. Se kun tulee viimeisenä. Tämä oli tässä. Kiitoksia mielenkiinnostanne. Jos olet uusi tällä kanavalla, niin ota kanava tilaukseen ja sosiaalisen median tilat seurantaan. Se on ilmaista. Hyvää itsenäisyyspäivää ja pitäkää huolta itsestänne. Hei!